No joo. Me liitaan sivuutta. Me lähettiin niin. Niin liitassa, että... Mä luotan sun lentoon. No niin, hyvä. Tää on kyllä tyylikäs. Noniin. Do a barrel roll. Lennetään voimaa. Älä lennä sinne veteen. Aika realistista, kun voi lentää voimalinjoista läpi noin voi. Oo. No eihän voimalinjat mitään tämmöselle poneelle voi. Hei, terms gone, hei. Tosta välistä. Siinä on taas se kirkko, jota me ihmettelin, että täällä on kirkko. Ui, saa kyllä. Ja siitä saa näköjään rahaa, kun siitä menee. Jaa, no sekin on yksi sitten semmonen paikka. Siitä saa peräti 500. Siitä kun meni sieltä pilvenpiirtejen välistä se yksi kohta, jossa piti eilenkin mennä sinne Gangsters in Spacessa, niin siitä sai vissiin tonni vai pari. Oh. Meppä tuolta välistä, tuolta sillan välistä. Onko siinä mitään? Siitä juuri. Wow. Eihän tuolla homma eikä mikään. Ei, siinäkin oli semmoinen. Niin oli, saiko sitä paljon? 400. Sitä sitten mennä ylös alas. Niin ois. Vai pyörähtää siinä viime hetken. Ois ollut paljon kuulempi. Silleen, että molemmat siivet lähtee irti. Niin, sitten ollaan silleen fuck yeah. Hei, oppa vaan mennä hyppäämään. Niin kuinka nyt. En mä vielä. Mä jatkan matkaa tässä. Kato, tää alkoi putoa. Jee. Sulla meni paljon smoothimmin. Oi! Tää on hyvä, kun niillä on laskuvari aina selässä. Vittu, mä kerran ampun soteiserille. MITÄ?! Jees! Nää, let's do this! Mitä täällä tapahtuu? Tää on kaunista. Mä lähden tänne päin. En lähekään, koska siellä ei oo mitään. Pystytkö täällä hyppimään tällä aikapallolla? Pystyy, välinyöti. Jee. Yeah. Mikä shockwavea, jee. Yeah. Oh. Mikä tää on? Tää on kyllä paras näistä kenkitehtävistä tähän mennessä. Tääkin näyttää olevan. Mönkiä. Ei. Mut onpa se mönkiä kiinni nyt. Jeri vieri. Hui. Lappa tosta jätkiä. Ei ole enää shockwavea mulle tarjolla. Sexy kitten has really put together a great show. Oh, and there's another Bobby. Mä hoitan täällä tätä populaista sillä aikaa. The Genki girls are certainly going all out in their design. And the Saints head honcho is certainly going all out on this course. Jäi jumi postilaan. Miten sen mönkien kanssa sujuu? Mä saan sen. Tässä on Nitrotki! Herra jumala! Mä sain sen! Oh my god, niin muuten on. En ois huomannut, että ois sanonut. Mitä mä tein tuolle betoniautolle? Se ei oo enää betoniautolle, se on vaan auto. Mä oon jumissa siinä. En oo enää. Hyvä, meillä on ainakin tuossa rahakirjan. No täällä on. Se oli jotain jengiläisiä. Vittu. Ne vaan kahtuutte, mitä? Hei, tää ois muuten mahtavasti tällä... Okei, ne ampuu mua! Mahtavasti tällä vois vetää tuommosen gang... sen... Operationin. Tän gang operationin justis. Mikä toi tämä oli? Se oli Sexy Kittens Yargaz. Verminator. Yes. Yes. Onko vielä muuta DLC-hommaa on, vetämättä? On. Tehdään noita Tämiin tehtävelissä. Sillä on näitä hauskaa. Wait for me! Ja on kyllä kaunis auto. Mä törmäsin ton poliisin, niin se lähti vaan juoksemaan.
Come on, yritäpä nyt saada poliisit. No niin. Se on vaikeata. Isä ajat. Okei. Okay. I'm okay with this. No kun mulla näyttää GPS tänne. Joo, mutta kun sä ajat äsken parin puun läpi ja silleen. Ei mulla näkyny niin. Muista, että se näkyy sulla kato semmosen pari sekuntia jäljessä vissiin. Tai sellaiset... 51 millisekuntia jäljessä. Niin. Joka kun pyöristetään, niin se on melkein sekunti. En ymmärrä, miksi se hyppäsi tulossa. En mäkään. Ei, ei taas tätä! Ei! Mä en halua. Professor Genki himself. After his last public appearance, Genki has decided to stir up his adoring yet bloodthirsty fans. Mä nyt pääsin siis hakemaan Genkiä. The leader of the Saints, the champion so far here at Genki Ball 7, will be accompanying him. I heard last time the crowds were ablaze with excitement. Literally, no some niin. People left with third-degree burns. Nothing like a little calamine lotion won't fix. So, sports fans, if you want to catch a glimpse of the genius man pack, hurry on down to Planet Saints right now. And don't forget to tune in for the next event. Here at Genki Bowl 7. Hirveästi vaan räjähtänyt. Tarvitaan ihmisiä. Eipä niitä ihmisten päälle, vaikka sitä saa sitä leikkiä. Niin, mutta kun me tarvitaan ihmisiä, täällä ei oo ihmisiä. No olihan tossa alkaa kuin millään mitalla. Mulla ei näkynyt mitään. Mulla on videonäötodisteet. Damn! Tapaamme. No. Ei mun kai tänne pitänyt mitään. No niin, mistäkin tuntuu. Tossa on noita homoja. Niin, no sä saat siitä vähän. Mä oon aina tykännytkin peruutta. Mä huomaan, se näkyy olevan sinun vahvuuksia. Tuossa vasemmalla on vitusti löshit. No ei sit. No. Mulla ei näkyny mitään, mut mä en muuten räjähetään taas vissimpiä. No elää vitus. Mikä toi oli? Tuli vähän liitassa. Joku kamikaste toimittaja. No, miks nää tuumat tee mitään? Tää on tuhnu. Menee huti vasemmalta ja oikealta, no niin osuudessa. Annyhän se mittari kasvaa mystisesti. Sulla pitäis tappaa jalan kukkeet. Tiedän. No niin! No niin! Flamethrower! Target. Target. The target. Ja meillä on vissiin tulessa. Sepä siitä sitten. Mä syytäis sun tuupia. Mitä? Eläpä nyt yhtään alas syyllistämään. Me oltiin molemmat yhtään syyllisiä. Mun ajotyylissä ei ollu mitään vikaa. Niin. No, puhutaan siitä sitten myöhemmin. Paitsi ehkä se peruuttaminen se on mennä paremmin. Ai niin, vois ajattu siitä ihmeestä yli. Mä katson nyt tätä... Hei, pitäisikö se Genki hakee aikaa? Ei, kun jostakin syystä ainakin eilen sai niinku niin, että jos vaikka pitää aina valmiiksi, niin saa... ne flamethrowerit käyttää. Niin se taas tulee. I heard last time the crowds were ablaze with excitement. Literally, some people left with third degree burns. Nothing like a little calamine lotion. So sports fans, if you want to catch a glimpse of the flamethrower! To Planet Saints! Miksi mun räjähtävät ammukset räjäytä mitään? I don't know. Siksi kun hän osu. Maybe. Ah, meillä on joku jengikin perässä. Jää, sillä lailla. Ai, auto ihan mitä tuo tekee tuo... flamethrower club. Mitä mä teen? Tosiaan kiva, jos sä tekisit tota... koko ajan minun. Mulla ei jää mitä kunnon aseita käyttöön, se on vähän hankalaa. Sano, jos pitää hidastaa. No ei tarvi kyllä. Mascots, ammu ne. Minäkö? Mitä? Tuossa edessä ammuin se. Hyvä. Mennä lähti tarkkuun. Genki is pleased. Mitä? No!
aikaraja. Osuuko se niihin? En. Sitten mä tulen. Tapahtu tuosta tasolta jalan kuukkiota vähän. Tosi täällä. Kaunista. Tuota kanalava seuraa koko ajan tuosta annojaan, se tosiaan kiva, jos tekisit jotain sillä asiaa. On vitun kestäviä noin muiden jeepi. Annojaan se kasvaa. No niin. Nyt se räjähti. No niin. Nyt tulee lisää. Saatiin paljon siitä näköjään. Eläsurejakin uisa. Oi vittu. Nyt kusee. Drive! Snä. Tossa on vitusti lössiä! Aaaaah! Siinä on vissiin se appearance. Niin nyt pois siitä, koska se on vähän jätkiä näillä. Okei, okay, no niin, nyt vie se sinne perille. Joo. Mä koitan olla räjäyttämättä meitä. Niin, mutta eihän meidän tarvitse enää mitään näkään. No, me voidaan vaan mennä. Jee. Yeah. Siihen loppu plane drone. Ja nyt et räjätä meitä niinku viime kerralla. En mä räjättäny meitä. Se täytyy vaan se räjättänyt pakettia tuon meidän päälle. Miksi ei taas lentänyt? Genki Mobile. Jes, me saatiin se. Niin, se on liian kehittynyt. Mitäs meillä on sitten tekemättä? Niin, oliko noissa mukaan kaikki kenki jutut? Oli. Se ne kaikki. Sitten meillä on nämä Jimmyin hommat, joita meillä on vissiin aloitettu. Guys! Ihan. Mitä? Ei mua ostaa tämä. Mä en se nyt 2 000. Niin, kyllä meillä on aina sen verran rahaa. Mä en edes tiedä mikä se oli, mutta... se oli flat house. Mä ajan. Ota kun mä pyydän täältä. Mitä? Me ei saada vehicle deliverylle. No tuuppa nyt äkkiä kyytiin. Mulla on vähän niinku ampuu mua. Au. Ei sen oo niinku pakko tulla kyytiin tai mitään, mutta se on ihan suositeltavaa. Sä veit niitte auton. Ehkä se johtuu siitä, että ei tykännyt oikein kuin paljon. No, ite ne tarjos sitä mulle. Ajamalla sen mun naamaa. Mä en ollut ostanut tota Friendly Fire, mä oisin halunnut ne ostaa, mutta... No, too late now. Samaan patu. Mitä oikoreittiä sä taas vedät? Mä menen GPS neuvomaan reittiin. Okei. Okay. Nyt se kielku, kun näyttää mulle tätä reittiä, ei se äsken. Oh god. Mitä sä teet? Ajoin seinään. Mitä näyttää? Sä leikit sun omilla autona vai millä? Niin, enkä leikkinyt. Mitä sä kuvittelet? Oli se, että mä oon joku tyhmä. Joo. Oh! Sä ois tullut kääntyä tosta. No elää vitus. Joo. Ei hetkinen, nyt mä muistutan Pierse. Jää! Mäki! Mihin mä ajan? Voisi katsoa eteenpäinkin. Miks mulla ei mun tässä oikeassa konekivarissa ei oo mitään panoksia? Tuliskohan haikaloi? No mitä ne söis? Mutta poliiseja tietenkin. Onnistu tullut haikaloi. Ei no. Vieläkään. Hihi. Meidän takana on poliisia tullut. Tässä... AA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 
ammut sitä mustekalalla. Niin ettei me oikein tulilla sillä. No, toimi se noinkin. Räjähtikö se? Joo. Joo, niin mä epäilinkin. Se näköjään räjähtää, tai ne mustekalat näköjään räjähtää ajan kanssa. Siisti. Nyt mä tiedän senkin. Mm.
Ei yhtään kauempana sitten ollut tämä Jimmy. Niin mäkin rupesin just miettimään, että asuu niinku just sen kaupungin väärällä lajalla. Täälläkään varmaan ketään muita oo kuin tuo Jimmy. Niin. Asuu täällä saarella yksi. Mä mennään tästä. Ei mennäkään. Se olisi ollut hyvä reitti. Se olisi ollut hyvä reitti. Olisi tappanut se poliisi, kun se ampui meitä. No kun mä yritin kyllä sitä maskoa. Miksi? Ei se ole tehnyt mitään pahaa. Se oli musiinus, joka hyö. Se meni kyllä taas väärään suuntaan. No kun tuo limusiini tuli vähän eteen. Poliisi ampui meitä. Sä perhoonta. Niin. Mikä kaikilla on mua vastaan nyt? Kaikki haluu ajaa mut ulos tieltä. Kuka tämä jamppa on? Mikä tämä on? Kato niin kauan. Okay, what the hell is that? A mobile stage! Hop in! I'll explain along the way a planet sinks! How is this supposed to help us? Here is a singer! If he sings, I get those... This is a singer! Johnny, give me a singer! Se puhuu tosi hyvin. Miksi se puhuu? Miksi ei nuo poliisit lähde meidän perään? Mä tiedä. Miks mä oon tohon? Saints! Eikö lähteekö tuo jengi meidän perään? No äläpä nyt ammuskele kaikki. No nei! No nei justis. No ei hitto pas. Ei ne tullutkaan meidän mukaan. Take this bee gun! Fine, we'll give it a shot. Miten? This better damn well work. Testailepa nyt vähän sen. Räppääpä kaikkein näppäin. Ei tässä autossa on siis aseita. Tuo joku megafoni. Ei, väärä näppäin. Mutta mikä se beagan oli, josta se puhuu? Mä haluun ampua ampiaisia. Ai! Vai sanoiko se beacon? Ei, se, mulla on tekstitykset päällä. Beaconia. Siinä lukee, että beagan. Take this beagan I invented. Okei. Tämmönen englannin yö kuuntelu justiinsa tässä. Beagan! Ei vittu, ei voi olla mikään beagan. Sano kaikki pahiksi. Pierce, guess you better start singing. Mulla on kyllä on tämä ampiaspuku ja mulla on kyllä näkään ampiasase. Mitä? This is nice. Mitä täällä tap... This is actually nice. Miten tää niinku toimii? Tähtään tuota ja sitten se kuolee. Tähtään tuota niin sitten tulee ampiaisia se kimppu. Mun ei jotkut kaatuu suoraan. Mä ammun niihin laimaa, mun ei jätä toimia. Niin, no se voi johtua tietysti siitä, että... Lisää jätkeä. Poliisi! Ai. Mä ammun sua vissiin tällä. Eikö tuo poliisi ei oo mun yli? Eye of the beholder. Mennäpä vittuu sitä kaikkea. Sinä myös. Miksi mä saa käyttää mun haipyssyä nyt? Menkää mä pois. Come on people, nothing to see here. Just get a move on. Kato poliisi tekee tän. Ai tuota tyyppiä ei saa ampua. Ai se on se Jenny, se on se puhuttu. Shioen toivoa. Sais mä nyt ajaa taas. Get in the Torbitron! Mikä on Torbitron? Se on Tron auto. Aika raja. Suosittelisin ajamaan oikein päin, jos on aika raja. Se nopeuttaa kummasti. Mitä toi tyyppi selittää? Accomplish together! Se on elänyt liian kauan näiden ampiaisten kanssa. Niin on. Se nitroi. Miksi tässä on nitroi? Oi siinä, jos me oltais ostettu sen nitro-upgrade. Mulla riittäisi siihen varmaan rahaa. Saanko mä ostettua sitä edes vielä? Skill nitrous, ei. 26 tarvitaan siihen. Okei, okay, no. Mä käyn saa sitä vielä. Yeah. Täällä on lisää populaa. Let's do this! Ai, miksi mä aina lennän ulos täältä? Koska sä hyppäät vaan uista. En mä hypään. Mä vaan lensin sieltä.
Tai... Aina on kaikki tullut katsoa niinku Pierce-esitystä, mutta kun näin tykkää siitä, niin sitten me hohtellaan niin naampiaisilla. Miten se Pierce voi olla esiintymässä joka paikassa? No kun se kulkee meidän mukana, eikö se näissä on tuo liikaa? Mutta miten sillä voi olla näin monta kiikkaa buukattuna? Ei se voi olla joka paikassa yhtä aikaa. Mikä mua... Saatoin osua sinuun. I hate bees. Joo, minkäs nyt siitä? Ei mä muuta sitä, Brute tulossa! Brute! Joo, tuolla oikealla menee. Kuoli, ei kuollutkaan. Pois! Ai siinä on Brute. Okei, sitä ei voinut vielä viimeistellä. Mä käyn hankkaan nää muut täältä. Leikissä sen Bruten kanssa. Joo, mä leikin täältä kanssa. Se kyllä kestää näitä ampiaisia kiinni toista. Mä mietin nyt, kun se on sen verran iso jamppa. Se on iso jamppa, joo. Nyt se on oma. Mitä? Nyt se tuli rak... Niin, ehkä se ei siksi kuollutkaan. Niin! No vai se äsken? Kyllä se mua oli lyömässä. Mitä se nyt tekee? He's calming down. Okei, okay, se on rauhoittunut vissiin. Sitä piti rauhoittaa. Mikä tuo? Helikopteri. Tuo on miksi ihan pieskus. Bees. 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 No mä sain RPG jostakin. No niin, osaan minäkin. No niin. Sillähän tää hoituu. Niin hoituu tuokin. Hei! Killstealer. Hei. Tää nyt jotain mullekin. Sting operation. Hyvä, että siis mulla jäi siihen oikeesti puhtaan. Get in the Torbitron! Mä ajan. No niin, sit pitää ootella vielä, että tulee nojamman kyytiin. Noin. Find tag. Etsi hippa. Vittu, että mennään liitossa. Ai, onneks se puuhaja? Eikä auto hajonnut, vaan puuhajas. Hale. Jaa, täällä on toi jamppa. Hyvä, että se auto meni siihen. Ja se nyt se mun RPG hävisi ja se Beaconikin hävisi, että mun täytyy vaan pistoleilla. No ei se haittaa mua ainakaan. Ei muakaan, mulla on rehto tapusti kaks kappaa niin, tätä pistoleja. Sama juttu. Revive tää. Tag. No. Tuota... Niin vai tää problem. Ai jes, mä pystyn. Ai jaa, hyvä. Meinas kerran huonosti. Get Swarmitron! This B thing work on Gat? I think so. Nytkö se on taas paha sitten? Voi saatana. Fuck you. Ammu sitä. No se on vissiin lailla. Tää tehtävä vois vaan helvettiä kyllä yksi. Ei. Ai! Kyllä se mut vieläkin. Ai! Mitä se? Pois! Tässä... Joo, mitä? You did it. You fucking did it. Nimenomaan! I couldn't let him live without her. Oh god. Oh god, no. This is working. Kid, you got lucky here. Toi on niin ruma. Niinpä. We can take them both home. Wait. You hear that sound? I should have known. Joku taso nyt hei. It was the sound of doom on our doorstep. Hui saatana. Yeah. Tuolta. A pissed off Jack clone, and need something powerful to stop him. I can't on loppurekkausta rinnalle. Kiitos väistö pikkettu. Tour de force. Se oli hienoa. Se oli kaunista. Se oli uskomatonta. 10 tonni rahaa. Respektekin tuli ihan kiitettua paljon. Yeah! Homie, Aisa Brutella. Ja Torbitron. Get in the Orbitron! Hey.